Niin, sanotaan ensiksi kuitenkin, että hyvää huomenta ja tervetuloa vieraillemme. Ja kaukaisin vieraistamme on Dennis Leifson, joka tulet Amsterdamista. Kyllä, tulppaanien maasta. No teillä on tietysti kevät täydessä loistossa jo. No kyllä se kohta näkyy tulppaanit, ne rupeaa nousemaan siellä, jotta mä luulen, että muutaman päivän sisällä meillä on täyskevät. Ja Dennis on mies, joka on aiheuttanut 90-luvun muumibuumin. Sä tuotat muumisarjan, joka on piirretty Japanissa. Kyllä, se on, mä saan kutsua sitä suomalais-hollantilais-japanilaiseksi tuotannoksi. Ja moneenko maahan se on myyty tässä vaiheessa? No kyllä me ruvetaan lähestymään semmoista lukua kuin 100. Totta kai edelleen neuvotellaan, mutta tämä on niin kuin erittäin realistinen odotus, että kyllä se yli 100 maahan menee. Eli sinua voi nyt sitten todeta Suomen kansainvälisimmäksi TV-moguliksi, vai kuinka? En mä moguliksi sitten kutsu, mutta voin nyt ehkä sanoa, että kansainväliseksi. No, me juttelemme lisää Denniksen kanssa muumeista noin kello 10 paikkeilla. Ja nyt sitten lähdemme Karjalan kunnalta riuskasti Muumilaaksoon tapaamaan Suomen kansainvälisesti kuuluisinta 50-vuotiasta muumia. Dennis, sähän olet mies, joka olet tuottanut tämän Japanissa valmistuneen 52-osaisen muumisarjan. Kyllä, me tuotimme sen Japanissa ehkä kahdesta syystä. Ensinnäkin sen takia, että japanilaiset ovat animaation ammattilaisia ja ryhmätyön työntekijöitä, animaation ryhmätyötä ja meidän täytyy lähteä siitä liikkeelle. Toinen syy on se, että... Älä kerro kaikkea vielä. Katsotaan, näytetään jotain, joo. Ihan ensiesitys Suomen televisiossa. Ja kyseessähän on ensimmäinen sarja tai jakso, ja kaikkihan lähti liikkeelle tästä Tove Janssonin ensimmäisestä kirjasta Taikurin hattu. Ja nyt nähdään näyte Taikurin hatusta. Ja tämä muumisarjan tunnus on raikunut Japanissa jo 52 kertaa. Joo, mun täytyy tähän selittää, että tämä oli tietysti japanin kielellä, japanilaiset tekstit. Tämä tullaan tekemään suomen kielellä myöskin. Yleisradio tekee siinä melkoisen työn. Ja muuten musiikki on kansainvälisille markkinoille ja myöskin Suomessa erilainen kuin tämä, mikä juuri kuulimme. Mm-hmm. Ja kerrottakoon vielä se seikka, että muumisarja alkaa Suomen televisiossa TV1 syyskuun ensimmäisellä viikolla ja nähdään jakso per viikko. Näin on. Ja kun kysyit tuosta japanilaisesta aikaisemmin, Japanissa on nyt jo esitetty 52 osaa. Eli se on vuoden pyörinyt? Se on vuoden pyörinyt. Ja nämä ensimmäiset 52 osaa ja meillä on tuotannossa nyt seuraavat 52 osaa. Ja ensimmäinen esitys Japanissa tämän toisen sarjan osalta on 9. huhtikuuta, eli muutaman päivän päästä. No niin, kun nyt pitää lähteä kelaan koko homma alusta saakka ja kysyä, että miten kaikki alkoi? Miten sä päädyit muumeihin? Mistä sait sen idean? Muumit on ollut mulla animaatio tekemisen unelmana jo varmasti noin 15 vuotta. Ja useampaan otteeseen olen ollut yhteydessä sitten myöskin näihin alkuperäisiin tekijöihin ja myöskin heidän edustajaansa Bulsiin tuolla Tukholmassa. Ja noin sanoisinko, että 13 vuotta yritin turhaan. Mitä sä teit? No, yritin puhua Tuven ympäri ja vasta noin 2,5 vuotta sitten se onnistui. Ja kyllä mä olen siitä kiitollinen ja varsinkin kiitollinen erityisesti siitä, että sain Tuven ja Lassen luottamuksen. Mutta kerro mulle, minkä takia sä halusit niin sitkeästi tehdä muumeista animaatiosarjan? Sä olet itse nähtävästi suuri muumifan. Mä tietysti lapsena olin muumifan ja mulla on erittäin hyvät muistot muumeista. Se turvallisuuden tunne, joka niin kuin hehkuu näistä muumikirjoista ja muista. Mä kuvittelin, että tämän päivä tarvitsee saman sanoman, jonka minä sain näistä kirjoista silloin joskus 50-luvun lopulla tai 50-luvulla joka tapauksessa. Eli kaikkien huumeiden, katujengien,
avioerojen ja maailmassa, niin meidän pitää tuoda tämä turvallisuuden sanoma uudelleen esille. Ja mä uskon, että Muumi-sarja on sitä tuomassa. No tietysti tärkeä asia on se, että minusta Muumi-kirjat on melkoinen kansallinen perintö. Ja minä kuvittelin, että jos mikä, niin Muumeista tulee suomalainen kansainvälinen menestys. Niin kuin tulikin. Ja nuo muumikirjat, nehän on käännetty noin 30 kielelle. Joo, taitaa olla 32 kieltä. 32 kieltä. Ja sitten Tuve ja Lasse Janssonin piirtämät muumisarjakuvat, nehän ovat levinneet ympäri maailmaa myös 50-luvulta lähtien. Kyllä. Ja esimerkki nyt vielä vastataanko näihin ihan ensimmäiseen kysymykseen, että minkä takia Japanissa muumit ovat olleet suosittuja, rakastettuja hahmoja Japanissa jo parikymmentä vuotta, yli 20 vuotta. Ja minä kuvittelin, että japanilaiset ymmärtää niin kuin tämän muumifilosofian oikealla tavalla paremmin kuin ehkä kukaan muu suomalaisten lisäksi. Mm-hmm. Niin. Sitten kun sä sait luvan Tuve ja Lasse Janssonilta, niin yhdessä huijauksessa japanilaiset valmistivat ensimmäisen osan. Se tosiaan tapahtui ihan parissa kuukaudessa. Ja katsotaanpas tästä nyt ensimmäinen näyte siitä, minkä esimerkiksi Tuve, Lasse ja Tuulikki Pietilä näkivät Japanissa. Yukiと氷に閉ざされたムーミン谷にようやく春が来た。僕はムーミン。長い冬眠から今目覚めたんだ。フローレンやスナフキンはどうしてるかな。さあ、明るい日の光の中に飛び出そう。不思議な世界で不思議な仲間たちと繰り広げる不思議な物語。楽しいムーミン一家。4月12日木曜夜7時スタート。Det är fullständigt övertygande. Och för oss alla tre. Och Lasse har ju också tecknat Mumintrollen. Och Tutiki har format de här trollerna tredimensionellt. Och vi har varit en stor spänning för den här lilla stumpen som vi nu har fått se. Men där är ingenting att invända. Moni on halunnut tehdä muumikirjoista piirrettyn filmin. Te valitsitte kuitenkin Dennis Lifsonin ja Japanin. Miksi? No, koska se on hyvä. Ja, det är någonting som vi tror på totalt. Men vi har verkligen förtroende för det här arbetet. Och det har varit ett enormt arbete för dem att göra. Och det har gjorts med optimism och intensitet. Och en fruktansvärd massa arbete. Från början så inverkar det nog ganska mycket säkert att Dennis Lifson också är från Finland. Jo, visst. Så vi hade en känsla av att han säkert förstår vad det hela riktigt går ut på. Onko näillä japanilaisilla muumihahmoilla, onko ne ihan samanlaisia kuin suomalaiset vai onko niissä joku ero? No. Minun kohdalla tietysti se, että mä ajattelen kaikkia niin kuin, tämmöisenä kolmidimensiona. Ja nämä on piirrettyjä siis. Niin tässä tulee tietysti valtava ero siinä, että niissä mun figuureissa on aivan toisenlainen, ne on niin kuin, vähän niin kuin yksinkertaisempia, mutta nämähän on hirvittävän taitavasti tehtyjä. Ja niin kuin sä oot varmasti hirveän tyytyväinen siis itse asiassa. Ja me ollaan kyllä niin kuin moitittu ja annettu ohjeita, että korvat ovat olleet vähän liian lähellä toisiansa tai ne on ollut liian kaukana tai jotain muuta semmoista. Mutta joka tapauksessa ne on niin kuin, ne on ottanut huomioon melkein kaikki. Ei, on otettu huomioon kaikki meidän huomautukset. Ihan koko ajan. Joo. Den här japanska kulturen med gamla sagor och legender är mycket stark. Det har vi också, vi har den nordiska motsvarigheten. Och jag tänker att om vi läser varandras sagor så är vi inte så hemskt långt från varandra. Och sen var det en sak, ser du. Och det var när Kodansha började ge ut mina berättelser. Så motiverade det faktiskt med att
i de här böckerna så finns det en familjesammanhållning som är mycket speciell. Och det är någonting som de då tydligen ansåg sig i viss mån sakna i Japan. Och de ville poängtera det där togetherness. Vet du, alla är tillsammans och ändå i full frihet. Någonting sånt sa de. Så att det var en idé.春だ。春が来たんだ。春だぞー。春が来たぞー。 Muistatko Dennis, mistä jaksosta tämä on? それで不機嫌なのかい？ Se on Taikurin hattu, mutta me tehtiin Taikurin hatusta muistaakseni 4 osaa, mutta mun on nyt vaikea. Mun täytyy sanoa suoraan, että, Sulla menee kertomukset sekaisin. että kun mä samanaikaisesti katselen niitä valmiita osia, joudun tekemään niin sanottuja uusottoja jossain tilanteessa ja niin poispäin, ja samanaikaisesti luen uusia käsikirjoituksia ja synopsiksia, ja siinä menee kyllä niin paljon sekaisin, että osa numeroita enää muista. Eli sinä olet itse pääasiassa Amsterdamissa pääkonttorissasi ja Muumit tehdään Tokion studioillasi. Mitenkäs te kommunikoitte? Sähän olet itse tämän projektin taiteellinen johtaja. No nyt tilanne on se, että jos faksimasinaa ei olisi ollut olemassa, niin Ei olisi Muumisarjaakaan. ei olisi varmaan Muumisarjaakaan, koska kyllä me niin hirveällä vauhdilla ollaan tuotettu. Mun täytyy yksi asia kuitenkin tunnustaa, kun mainitsit tuossa yhdessä vaiheessa, että runsaassa 2 kuukaudessa meillä oli jo osa valmiina tai näytettävää jo Janssoneille. Kyllä tosiasia on se, että minä aloitin käsikirjoitusvaiheen jo 2-3 kuukautta ennen kuin mulla oli edes oikeudet. Mä en tiedä, tietääkö Tuve tätä. No tämän keskustelun jälkeen hän varmasti tietää. Niin sä jaksoit 15 vuotta odottaa ja näitä oikeuksiahan penäsi moni muukin. Sä pidit jopa päiväkirjaa ja vakoilit toisia. Kyllä, koska olin tietoinen siitä, että oli muita, jotka olivat kiinnostuneita muumien tekemisestä. Oli niin, että jo 70-luvulla puolalaiset tekivät yhdessä saksalaisten kanssa tämmöisen nukke-animaatiosarjan. Ei siis piirretty, vaan nukke-animaatiosarjan. Ja oikeastaan jo siinä vaiheessa olin silloin MTV:ssä ulkomaantoimittajan päällikkönä ja minulle tarjottiin silloin yhteistuotantoa. Mutta kun en pitänyt laadusta, niin en lähtenyt siihen tuotantoon. Mutta siitä lähtien mä olen unelmoinut muumien tekemisestä. Ja se oli joskus 70-luvun puolessa. Ja sä et koskaan luovuttanut, että sulla oli jopa käsikirjoitukset odottamassa tuota. No ne käsikirjoitukset odotti Vihreätä vasta. valoa. Joo, ne odotti kyllä vasta, sanotaan joskus sanotaanko syys-lokakuussa 90, että ei vaan 89, ei ennen sitä. Montako ihmistä tekee Muumisarjaa? No kaiken kaikkiaan, kun lasketaan joka ikinen työvaihe, niin noin 600 ihmistä siinä on huipussaan kuviossa mukana. Piirtäjiä on noin 250. Eli Siis se piirretään käsin, ei käytetä kaikki tietokonetta. tehdään käsin. Meillä on periaatteena, että emme käytä tietokonetekniikkaa lainkaan, emme edes taustoissa. No se on hyvin kallis hanke. Paljonko sijoitit siihen? Kysymyksessä on, jos otamme huomioon sen, että me ollaan tekemässä myös pitkää elokuvaa, niin kokonaisbudjetti 52 osan ja tämän pitkän elokuvan osalta on noin 100 miljoonaa Suomen markkaa. Ja nyt sitten on tekeillä toiset 52 osaa, että kyllä melkoinen raha on kiinni. Ja varmasti siihen luvan saantiin vaikutti sun edellinen menestyssarjasi Alfred J. Kwak, tuo hollantilaisankka, joka muuten seikkailee myös Suomen televisiossa nykyään, TV2. Katsotaan tässä pieni näyte tuosta hollantilaisankasta. Joo.
Hab ich mir doch gedacht. Auch dieses Jahr kommt er wieder zu spät, so ein Bummeltier. Tässä piirretään nyt sitten Alfred J. Kvackia. Kerropas nyt tästä vaiheesta vähän. No, tässä on lähinnä layout-työ kysymyksessä, joka on yksi niitä ensimmäisiä vaiheita käsikirjoituksen ja storyboardin pohjalta. Lähdetään tekemään layouttia ja sitten tämän jälkeen sitten lähdetään piirtämään näitä kalvoja ja taustoja. Ja nehän on nämä kalvot päällekkäin ja kuvataan kalvo kerrallaan ja sitten yhdistetään liikkuvaksi kuvaksi. Ja siinä käytetään ihan tavallista lyijypännää tuossa ensimmäisessä vaiheessa. Kyllä jo ensimmäisessä vaiheessa. Tuossa hetki sitten valittiin värejä. Meillä on hyvin tarkat värikartat ja tässä on kysymyksessä tämä niin sanottu väritys eli inking-vaihe. Ne on tämmöisiä muovikalvoja, jotka väritetään käsin. Tässä kuvataan. Ja niin kuin tässä huomaatte, pannaan kalvoja päällekkäin. Miten muuten, Dennis, alun perin sinusta animaatiofilmin tekijä? Kai se on tuottaja. Kai se on tämä lapsen mieli ensinnäkin. Animaatio on lähinnä tarkoitettu lapsille. Toinen syy oli, ja tärkeä syy oli siihen, että mä näin suuren aukon televisiotuotantomaailmassa laadukkaan animaatio-elokuvan tekemiselle. Kaikki tietävät ja tuntevat Disneyn, mutta siihen se melkein jäi. Oletko nyt lyömässä kiilaa Disneyn tuotantoon? En minä usko, että mä olen lyömässä kiilaa Disneyn tuotantoon. Disney on omaa luokkaansa, varsinkin mitä tulee pitkään elokuvaan. Mutta Euroopassa me olemme melko johtavassa asemassa animaation tekijöinä. Niin, sinulla on toimistot ympäri maailmaa. Meidän pääkonttori on Amsterdamissa, meillä on toimistot Tokiossa, Los Angelesissa, Madridissa, Frankfurtissa. Nämä nyt pääpaikkoina. Sinulla on ihan oma ohjelmafilosofia. Sä haluat tehdä väkivallatonta hyvää viihdettä lapsille. Joo, minusta väkivalta ja seksi eivät kuulu yleisradio- tai yleistelevisiotoimintaan. Jos joku sitä haluaa, menköön videoteekkiin tai tilatkoon maksutelevision tätä tarkoitusta varten. Jos on pakko maksaa, siis todella pakko maksaa lisenssimaksu eli katselumaksu, niin minusta siinä täytyy olla pikkusen harkitumpi televisioyhtiö ohjelmaihmisenä, mitä sieltä tuutista ulos tulee. Tämä on niin kuin yksi lähtökohta. Ja minusta sitten lapset saavat aivan liian paljon väkivaltaa televisioruudusta. Sitä tulee niin animaation muodossa kuin uutisissa ja dekkareissa ja niin poispäin. Että minusta sitä on ihan liikaa. Mä oon pehmeän animaation kannalla ja vielä lisäksi semmoisen animaation kannalla, joka antaa sanoman. Alfred J. Kvacissa meillä on aika selvä tämmöinen sosiaalinen sanoma. Ja taas muumeissa tämmöinen perhekeskeinen, kaunis, turvallisuutta antava sanoma. Miten sitten onnistut tekemään sellaisia animaatiosarjoja, jotka miellyttävät 3 mantereen eri kulttuureja? Eikö se ole melkein mahdoton tehtävä? Kyllä se on hyvin vaikea tehtävä. Meidän lähtökohtana on se, että meillä on tämmöiset tuotekehitystiimit. Meillä on Yhdysvalloissa, Euroopassa ja Japanissa. Ja me pyritään kommunikoimaan keskenämme. Ja kun tilanne on se, että vähintään 2 mannerta, koska nämä on ne ainoat televisiomantereet, todella Japani, Eurooppa ja Yhdysvallat. Ja kun vähintään 2 näistä 3 televisiomantereista hyväksyy tämän perusidean, niin sitten lähdetään tuotantoon. Ja sitten odotetaan, että tulisiko se 3. mukaan. Nähtävästi olet onnistunut erittäin hyvin, koska olet suurin TV-ohjelman tuottaja Hollannissa. Kyllä. Ja sinullahan on jo oma Kindernet, lastenohjelmaa tuottava kanava. Meillä on satelliittikanava, meillä on 2 satelliittikanavaa. Meillä on Kindernet ja sitten meillä on Sportnet. Ja Kindernetin
ohjelmaidea, perusidea on aivan sama kuin tämä meidän tuotantoidea, eli väkivallaton, pehmo lastenohjelmisto. Ja se menee melkoisen hyvin. Sillä on hyvät katsojaluvut niinkin aikaisin aamulla kuin 7 jo. Ja muuten, minnekä suuntaat sitten Helsingistä taas? Sullahan on koko maailma työkenttänä. Pörräät 3 eri mantereen väliä. Seuraava pysähtymispaikka on päivän 2 Amsterdamia. Sitten matka jatkuu etelään. Meillähän on kohta myös MIP TV, joka on meidän televisio-ihmisten ehkä tämmöinen keskeisin tapaamispaikka kerran vuodessa. TV-messut. Kannissa, kyllä. Selvä. Ja katsotaan tässä vielä lopuksi Taikurin hatun loppuratkaisun. Siinä Muumipeikolta Taika karisee ja hänestä tulee taas Muumipeikko.